No niin, nyt olisi tämmöstä Minecraftia tässä parissa. Voisi ottaa tämmösen Minecraft Hardcore Let's Play. Let's Play. Sitten katsotaanpa minkälainen maailma tulee. Toivotaan vaan hyvää maailmaa. Ja tuli tämmönen suoalue. Suoalue näköjään. Ei ota muuta kuin ottaa puuta hakkaamaan. Katsotaanpa tämä puu tästä veestä vaikka. Tosiaankin voisin vähän kertoa näistä moodeista mitä mulla on tässä pelissä. No ei oikeastaan muuta kuin optiminen moodi. Elikkä voisi zoomata noin kun painaa kontrollia ja tää. Ei tässä muuta. Pysyvyydessä ei oo sitä mustaa paskaa mitään ties sen tuo. Muutenkin. Sitten rakennan se jonkunlaisen talon. Voisi ehkä kaivertaa luolaan. Siis tää hardcore on niinku semmonen, että tässä niinku siis yritetään vaan selviytyä. Sulla siis on vaan yksi elämä. Kerätäänpä tästä sokeriruokaa talteen. Ja lumpeelehti. En kyllä oikein tiedä, onko lumpeelehdestä kovin paljon apua. Mutta onko sitä jotain. Mä oon ainakin yleensä tehnyt sitä parkouratoa. Kokeillaan nyt hypätä. Ei päästy. Sitäpä tuohon työpöytä. Tehdään tikkuja. 12 tehdään vaikka. Sitten tehdään miekka. Tosiaankin mä oon suorittanut pari achievementteja, joten älkää ihmeteltä, jos ei achievementteja mulle tuu kovin paljon. Otetaan vähän possuja, että saadaan lihaa. Ja tosta lisää sokeriruokaa. Sitten pitää hakata kiveäkin kohta. Että saadaan uuni ja voidaan paistaa tää liha. Tosiaankin sitten saa semmosen kuin critical hit tehtyä, eli voimakkaampi isku kun hyppää tälle ylös ja sitten lyö. Näin. Niin saatiin kivasti lihaa. Siellä olisi hiiltä. Nyt jos mä tekisin hakun, minne se mun työpöytä menikään. Crafting table workbench, mikä lienee. Siellä se oli. Tosiaankin, mä katson tätä Simple Pack Texture Packia. Niin. Nyt vois alkaa tekee hakkua. No niin. Käydäänpä hakkaamassa täältä kivi. Tuolla tulee vettä innostavasti. Onko veden tuloa ei voitu jättää tuossa rautaa. Sitä ei vahkata kun vaan kiviä pitkin. Eikä sitten muuta kuin vaan hakkaa. Kiven hakkuu tässä on sitten hyvin tärkeää. Jos ei sulla yhtään kiveä, niin sä et voi tehdä mitään. Kivi on tässä niinku tärkeää. Ja hiilikin on tietenkin tärkeää. Tosiaankin tässä 1.0 on semmoinen uusi juttu, että näet saa kultahakulla hakattua rautaa. Niin se on aika jännä.
muissa versioissa ainakin 1.8 sai hakattua kultahkoa rautaa. Ja nyt tulee vesivaluuttas. Vesi on tossa vähän inhottavaa. Mä vihaan tässä pelissä uimista. Niin. Uiminen tässä pelissä on aika inhottavaa oikeastaan, kun pitää vaan uida ja uida. On aika tylsää, jos nyt niin sanoo. Sieltä on lisää rautaa, mutta kun ei ole kivihakkua vielä. Vois saa senkin tietenkin tehdä sen kivihakkuun, kun mulla on nyt tätä kiveä. Mäpä teen sen. Eli vois tukkia tämän veenkin. Nyt mä haluaisin tehdä sen kivihakkuun, missä kai se mun työpöytä taas on. Mihinköhän mä sen pistin tuossa. Tehdäänpä uuni ensiksi. Sitten tehdään myös se kivihakku. Ja kivimiekankin voisi tehdä. Pistäpä tuohon. Sitten jos hän paistaisi tätä ruokaa. Noin. Maistetaanpa siitä vähän lihaa. Sitten pitää syödäkin tätä lihaa. Tässähän hardcore-modi on tärkeintä saada ruokaa, koska mä ei tahuta kuolla nälkään. Niin, nyt mä menen hakkaamaan sitä rautaa sieltä kun löytyy. Tosiaankin tämänkin vois nakata tonne, kun tuolta ei oikein tarvitse enää tuota puista. Siinä. Paljonkohan tätä saa? Ainakin on 6. Onko loppuuko jotain? Joo, mä kuvaan vielä semmoset 8 minuuttia. Mä vielä kuvaan tätä sitten, että sillä. Voisi tietenkin tehdä sen lapion kaivo. Tehdään nyt sitten vaikka kivilapio. Voi olla. Otetaanpa tästä vähän hiekkaa, että saa lasia. Sitten otetaan myös tuota savea. Nyt saatiin vähän hiekkaa. Otetaan tätä hiekkaa nyt jonkun verran aluksi. Hiekkaa on tässä tarvittaa melkein kaikista eniten. Ainakin niin minusta, koska mä teen yleensä kasvihuoneen. Sinne pistän kaikki kasvit. Se on hyvä, että lasipaneelia saa aina sen 16. Niin, se jaakin. Sitten voisi tulla ehkä huomenna semmoista vähän jännempää videota voisi tulla huomenna. Nytpä sulatetaan. Siellä on tarpeeksi hiiltä. Yksi hiili tänne. Saadaan toi. Siinä on taas tuota sokeriruokaa. Sitä voisi vähän kasvatella tässä. Tuo on somma, missä nuo muutkin kasvaa. Ja nyt löytyi tämmönen mukava paikka. Tosiaankin se on 1.8 ollut jo uutuus. Et jos jotkut ties, että sokeriruokaa voi pistää tähän hiekkaan, se on ollut 1.8 jo uutuus. Tehdäänpä nyt tää sakset. Että voitais saada sitä viltaa. Voisi tehdä samalla arpon. Oikeastaan arppuja. Tuohon noin ainakin 1 arkku. Ruokaa mä otan sinne mukaan.
Ja tietty ton. Tota en. En noita enkä noita. Nyt siis villanmetsästys alkaa. Tosiaan, jos on se kiva löytää semmoinen lammas. Joo. Tosiaan, jos mä lähtin tästä näin suoraan, että mä en eksyis, koska sitten ne on aina innoittava etsiä takaisin, jos mä eksyn. Ja eksyminen ei ole kyllä kovin kimpaa. Tästäpä saa paljon Hunderbaarin mitä elämää nyt se onkaan, mistä saa aika paljon. Jotain 6 minuuttia mä enää kuvaan tätä. Vähän ainakin ruokaa. Ja expoa tietenkin. Tässä 1.0.0 on tullut nämä leventit. Sekin on jännä. Siemeniäkin vois kerätä. Tässä on tämmöstä hyvää maata. Tähän olisi niinku hyvä rakentaa talo. Ei mitään puita tähän innoittavalla hakata. Wow. Siellä on lampaita, hyvä. Otetaanpas niiltä villat. Kumpa ne tulisi aluksi 3. Kato, siinähän on risti. Tai melkein. Pistetään valmiiksi. No niin. Nyt palataan takaisin kotiin. Yritetään selvitä yön. Eihän tää Minecraft ole tämmöstä muuta kuin vaan selviytymistä. Niin. Tosiaankin. Mulla ei toimi F3 ja nämä muut häksit, ne ei mulla toimi jonkun syystä. Ja siellä nyt tässä kyllä ampuu. Yritetään tappaa. Joo. Saatiin tapettua, syödään taas lihaa. Ettei kuolla nälkään kuolla. Ja siellähän se mun hieno suoalue nyt onkin. Onkohan mulla puuta tuolla arkussa kuinka paljon? Vois rakentaa... Ei ole. Mä voisin tehdä kirveen. Tehdäänpä kirveskonstissa 3 rautaa. Kumpa tulisi niinku aina mulla... Se on muissa. Mä teen aina hakkuun. Ei samalla tavalla hakkuja kirves, mutta... Ei muuta kuin vaan hakkaamaan, että saataisiin semmonen pikkunen suora. Vaan creeper ei tulisi räjähtämään tohon viereen. Sitten inhottavaa. Nyt voisi ehkä alkaa lopettelemaan. Vaan vielä rakennetaan tämmösen pikkusuojan tähän itelle. Tuohon opi. Ei riittänyt tietenkään sitä puu. Enää joku vielä 2 minuuttia, kun tässä kuvataan. Opia yritetään saada toi suoja mulla valmiiksi. Se on kovin kivaa, nimittäin jos creeperit vaan tulee tän taloon aina, kun ne haluaa. Minkään täällä olisi hyvä asia, no niin. Nyt voitaisiin alkaa lopettelemaan. Se olisi sitten siinä.